puolelta tullut, niin se on eksynyt. Ei ole silloin mennyt tähän välihimiseen, ei ole tarkoitus mennä sen tähden, että kaikilla olisi sama-arvoinen polku, kun mennään samasta paikasta. Ja kierretään oikein kautta kaikki. Niin, joo. Paitsi yhdessä kohdassa mennään keskellä. Niin, siinä on se yläkohtainen portti, mistä mennään siis portista. Vaikka ei siinäkään suurta eroa mene portista vierestä, mutta se on niin kumminkin merkattu portti. Se menee täältä mennään tänne ja täältä ja takaisin. Ja sitten niin monta kierrosta on. Nuo meni yleinen meni 4 kierros, mitä sitten oikein mulla täällä lappu tässä nyt? Naiset 3 kierrosta. Joo, naiset 3, 40, 6, 50 ja mitä siinä on. Ja sitten on 2 kierrosta oli olla, mutta no, se voi jo katsoa peljetkin. Mistä se 3? Mistä sen tietää? Maksettiin 4. Joo. Mitä se 4? Ja tämä on Yleinen. 21. kerta, kun mä järjestän tämän tänne. Ei tämä oli ihan mitä uutta katsoin. Ensin oltiin Euras, sitten oltiin täällä ja sitten oltiin Euras ja oltiin täällä. Ja nyt tämä on 21. kerta. Peräisin kun ollaan täällä katsoin. Katsotaan jatkuko. Tuohan pitäisi tulla aurinkovoimalaa. Tää Kallio on maali. Joo, maali on tuossa. Tuossa noin Kalliolla on maali kyllä. Tuohon pitäisi tulla aurinkovoimalaa. Ja silloin mä sain luvan, että mä sain järjestää vielä 2 vuotta sen jälkeen, mutta tämä on jo 3. vuosi. Eikä vielä voimalla näin. Se voi olla vielä 4 vuotta niin tämä. Ei tiedä. No niin, paukusta lähtee sitten. Joo. Paikoillenne. Vähän nopeammin. Hetikö ne eksy?